Nyt on luvassa ennennäkemätöntä materiaalia. Mä näytän mitä mä teen siinä kisaverkossa. Semmonen aika takuuvarma resepti, että mitä tulee näiden kisojen välissä sitten tehtyä on se, että viime vlogin ja tämän vlogin välissä tässä on ollut nyt 2 viikkoa kovaa treeniä ja pitkästi ei ole enää kesää jäljellä, että tässä on vielä Oulun GP, Tampereen GP ennen kuin sitten Ruotsi-ottelu päättää kauden. Tervetuloa vlogiin! Oulussa ollaan. Tässä kisapäivä lähti käyntiin 9.30, kun menin aamupalalle ja sitten 10.45 lähdin aamuverkalle sitten, että muutama kilsa hölkkää ja vähän aktivointeja päälle, eli ihan perussettiin. Ja nyt kun tässä tosiaan on kova treenijakso alla, niin kuitenkin nyt viimeisin viikko on ollut mulla tosi kevyt treenien puolesta, että ollaan koetettu saada semmonen kevyt fiilis kroppaan ja ei ole niinku ihan ollut semmoista hirveän kevyttä se oma askel, että vähän on niinku ollut silleen, että yleensä tästä niinku paremmin löytyy siinä vaiheessa, kun alkaa keventää siitä harjoittelusta, niin alkaa löytymään semmoinen niinku tosi tavallaan herkkä askel. Ja toi fiilis oikeastaan jatkuu ihan niinku siis silleen tämän päivän aamuverkkaan asti, että ehkä tää on nyt sitten täydellisesti ajoitettu, kun just sitten kisapäivänä alkaa löytymään se, koska siis tuossa aamuverkalla alkoi niinku selkeästi löytymään semmonen niinku vahvuus siihen omaan askeleen, että jäi semmonen niinku nimenomaan hyvä fiilis kroppaan, mitä on vähän niinku kaivannut tässä viime päivät. Tosi kiva, että nyt sitten toi viimeistään tuossa niinku tässä päivässä sitten löytyy, ja toivotaan, että kisassakin sitten olisi semmoista hyvää menoa. Sitten kentälle. Tässä tämän meidän kisan suhteenhan tässä kävi vähän silleen harmillisesti, että tuli niin paljon poisjääntejä, että tää on tällä hetkellä aika kansallinen tää meidän kasin startti. Jänis on kuitenkin 400 metriä asti, mutta siitä sitten eteenpäin pitää laittaa sitten työrukkaiset käteen ja koittaa vetää itse sitten se toinen kierros. Se on nyt ainakin niinku aika vahvasti se ennakkoasetelma, millä mä lähden itse valmistautumaan tähän kisaan silleen, että koittaa vaan sitten omalla verolla vedää sen toisen kierroksen silleen, että saisi mahdollisimman kovan ajan. Keli on ihan hyvä ja näin, niin kyllä sitä toivoisi, että näistä asetelmista pystyisi juoksemaan semmoisen 1.47 ja puolikkaan, että kenttäin, että se on kuulemma 1.47.60, että lähdetään sitä tavoittelemaan. No niin, ja pitäkää penkeistänne kiinni, nimittäin nyt on luvassa ennennäkemätöntä materiaalia. Yleensä videossahan mä tässä kohti leikkaan siihen, kun ollaan jo kisaviivalla valmiina lähtöön ja siitä itse kisaverkasta ei näy yhtään mitään. Mut nyt mä näytän mitä mä teen siinä kisaverkassa. Se varsinainen verkka ei vielä ala, mutta semmonen verkkaan valmistautuminen alkaa siinä noin tuntia varttia ennen starttia. Siinä kohti mä pistän musat korviin ja teen tommosen kuminauha jumba ennen kuin sitten aloitan sen varsinaisen verkan siinä 65 minuuttia ennen starttia ja lähden hölkälle. Eli verryttely alkuun semmonen 10-15 minuuttia kevyttä hölkkää. Ja sen jälkeen mä tässäkin lähden nyt sitten siirtymään lähimpään ylämäkeen. Jos siinä kentän vieressä on sopiva ylämäki, niin mä tykkään aina semmoiseen pieneen nousukulmaan tehdä noita aktivointeja. Ja sitten mun vakioliikkeet, mitä mä tässä teen, on toi bakarapyöräytys ja sitten toi saksaus-polvennosto yhdistelmä. Viime vuoden Kalevan kisavlogista voi katsoa tarkemmat opastukset näihin liikkeisiin, jos nää kiinnostaa. Sitten mä tähän päälle teen vähän niin kuin jo yhtenä avausvedoista tämmöisen kompon kuin saksausjuoksu, siitä juoksuloikkaan ja siitä vaihto sitten juoksuun. Ja tämän mä teen pari kertaa. Ja sitten ennen pidempää avausvetoa mä teen semmosen lyhyemmän, mutta selkeästi napakamman avarin. Sitten mä tein pitkän avausvedon siinä noin 35 minuuttia ennen starttia. Nyt kun oli 800 metrin kisa, niin mä tein 40 sekunnin juoksupätkää. Tää vedetään semmosella vauhilla, että sopivasti on hengästynyt tämän jälkeen. Päästään eteenpäin. Se on vähän silleen vaan fiiliksen mukaan, että mitä nyt keksii tehdä. Ne tärkeimmät rutiinit on nyt niinku tehty. Ja sieltä tulee ottaa. Näyttäis meitelläkin yhtä kepeältä askelkuotua. Tosiaan ton pitkän avausvedon jälkeen ei enää ihan hirveästi tehdä, että ihan silleen fiiliksen mukaan niin kuin jotain kevyttä, millä saa vaan pidettyä sitä tuntumaa siinä yllä, mutta yleensä tässä kohti myös mennään call-roomiin, missä sitten monesti ei myöskään pysty tekemään hirveästi enää mitään. Mutta siinä kohti toki sitten kun vaihdetaan piikkarit ja mennään radalle, niin mä teen piikkarilla silleen 1-2 60-100 metrin rullausta siinä radalla ja sitten ollaan valmiita lähtemään.
1:47,5 oli tosiaan pistetty tavoitteeksi ja nyt pääsin sen allekin sitten. Että oli kyllä hyvän tuntunen kisa eilen ja toi aika on semmoinen, että se on kovin aika, mitä mä oon juossut tommosista lähtökohdista, että joutuu niin itse menemään keulaan ja sitten tekemään paljon töitä siinä kisassa niin sitä kautta, niin kuin eilen joutui. Mutta pitää kyllä tuosta ajasta sanoa silleen, että siitä ei olisi tullut noin kova ilman Viron Kronbergsia, että se lähti siinä takasuoralla jo haastamaan tosi kovasti siinä, että piti niin kuin itsekin koko ajan niin taistella siitä omasta kärkipaikasta, että ei yhtään pystynyt tavallaan rentouttamaan siinä takasuoralla, niin kuin ehkä mitä olisi sitten saattanut hieman tehdä siinä, jos olisi niin kuin ihan vain yksinään vetänyt, tai siis silleen, että ei olisi kukaan tullut sieltä niin kuin takaa tolleen samalla tavalla haastamaan. Kiva oli kyllä myös se, että sain sitten myös säilytettyä sitten sen voiton tommosessa kisatilanteessa sitten. Nyt tässä ollaan sitten tosiaan seuraavan päivän aamussa ja teen tässä kevyen VK-treeni ennen kuin lähdetään takaisin Jyväskylään. Tässä kun on kisoja lähekkäin, niin semmonen aika takuuvarma resepti, että mitä tulee näiden kisojen välissä sitten tehtyä, on se, että PK hölkkää, VK:ta, vähän punttia ja sitten avaustreeniä sitä seuraavaa kisaa. Että pari kertaa on tullut sanottua silleen, että kun on kisoja lähekkäin, että siinä välissä ei kerkeä treenaamaan ja se herkästi kuulostaa toki siltä, että ei niin kuin tekisi yhtään mitään, mutta kyllä siinä tolleen niin kuin vähän ajasta sitten riippuen, niin tulee tehtyä kaikkea muuta sitten niin kuin paitsi niitä ihan kovimpia treenejä. Et sitä se tarkoittaa, kun ei kerkeä treenaamaan. Mutta Oulussa tuli tehtyä VK:ta, niin tänään on sitten sitä punttia. Tampereen kisa lähestyy ja nyt on sitten avaustreenin paikka. Tuossa Harjulla on ilmeisesti Harjurokki, että sinne ei pääse juoksemaan, niin tultiin sitten tähän Vaajakoskelle. No niin, Tampereelle saavuttu ja lähden tästä käymään nyt sitten lounaalla ja sen jälkeen mediatilaisuudessa. Se on hyvä, kun on kotona tottunut, että aamupuuroon laitetaan hilloa, raajuustoa ja mysliä. Niin, täällä sitten ainakin Suomessa pystyy hotelliaamupalalla tekemään aikaa just semmoisen aamupalan, mitä on kotona. Mut siinä kotona syödyssä puurossa on vaan mun isoin flex se, että se granola, mitä mä siihen laitoin, on niin itse tehtyä. Siis tämä Tampereen kisahan on niin kuin lähtökohtaisesti ihan älyttömän hyvä kisa, että siis lähtölista on todella kova, niin kuin suorastaan hämmentävän kova, että jos Paavonurmi Games on A-kategorian kisa ja tämä on C-kategorian kisa, niin vaikka tämä on C-kategorian kisa, niin toi lähtölista on melkein semmoinen, että se näyttää enemmänkin A-kategorian kisan lähtölistalta. Mutta ehkä niin kuin kieltämättä, vaikka lähtölista on tosi hyvä, niin se on myös tosi iso, että siinä on niin paljon tasaisia miehiä, mikä niin varmasti voi tehdä sen, että tuosta voi tulla aika levoton tuosta juoksusta, että katsotaan vähän, miten se ryhmä sinne sitten elää, mutta kyllä siinä kun vauhtia on tarpeeksi, niin kyllä se silloin yleensä
hyväksi letkas muodostuu, mutta katsotaan tosiaan millainen kisa saadaan. Oli tosiaan niin kova starttilista, että luotin, että tästä tulisi kova vauhtinen kisa, mutta en sitten tiedä, tuli aika kova tuuli, että ehkä se tuuli sitten vaikutti varsinkin sitä keulasta silleen, että porukka ei halunnut ihan niin kovaa sitten puskea sitä tuulta vasten sitten, että se meidän vauhti tasaantui sitten aika paljon, että se oli niin kuin, vaikka oli pitkä letka, niin silti ei ollut semmoista hyvää vauhtia siinä niin kuin oikeastaan missään kohti, mutta kuitenkin 338, että se nyt oli ihan ok, mutta olisin tästä toki toivonut paljon enemmän. Mutta ei mitään. Oikein paljon kiitoksia Super Thanksista. Kiitos kun olet katsonut videon tänne asti. Paina tykkäys, tilaa kanava ja kiippari kuittaa.